Ei, kun mä vaan näytin, kun menee, niin se oli käynyt. Meillä on nyt esittelyä siellä, ehkä Juuso tuntee paremmin, tohtori Alpo Juntunen, joka on tämän näköinen herra, joka jo näitte tuossa baarispuolella. Ja hänen aiheensa on, sulla lukee Svea Bori, ei Viapori. Ei. Onko se Sangrileivio sitten? Ei, siis kysymys on siitä, että niin minusta oikea nimi on Svea Bori. Ja niin kaikissa asiakirjoissa puhutaan Sveaborissa 1800-luvulla, eikä Viapori. Viapori on suomalainen väännös tästä Sveabori-sanasta. Ja venäläiset puhuu jatkuvasti Sveaborista. Ja esimerkiksi Pietarin ja Moskovan arkistoissa siellä on oma arkistokokonaisuutensa Sveaborista. Kreipos Sveaborko. Ja täällä tämän minä katson, että minä puhun nimenomaan Sveaborista. Suomellinen. Se annettiin vasta 1918, sen jälkeen, kun tämä kyseinen linnoitus oli jo luovutettu suomalaisille. Ja tämä tapahtui silloin, että sellaisessa senaatissa niin puheenjohtajana oli Kyösti Kallio, ja sitten päätettiin, että se muutetaan Suomenlinnaksi. Mutta tästä nimestä vielä voin mainita jotakin, mutta ehkä minä... Jatka vaan suoraan, niin sitten tähän esitelmään, että niin pistääkäs tämä päälle. Vähän miten se lähtee. Ei, mä tiedä. Juussähän tulee pikemminkin. Nyt se alkaa. Alkaa ja niin nämä laitteethan ovat aina erilaisia. Mennään tuosta alkuun. Ei, nyt se meni. Näin. Olen otsikoinut tämän Helsinki ja Sveavori strategiset kilpailijat Euroopan imperiumin reunalla. Mehän kaikki tiedämme, että niin Helsinki perustettiin tuolloin Gustav Vasan toimesta, mutta se oli pitkään ihan pelkkä ruotsinkielinen pikkukaupunki. Ja niin se ei ollut sillä tavalla, niin se oli tietenkin strategista syystä Helsinki ylipäänsä perustettu. Helsinkiähän ei perustettu niin kaupallisissa tarkoituksissa, vaan Gustav Vasa halusi, että tulee Tallinnalle, joka oli vanha hansakaupunki, kilpailija. Mutta se ei koskaan onnistunut, tämä kyseinen suunnitelma. Ja niin sysäyksenhän tämä kyseinen kaupunki sai vasta 1747, jolloin perustettiin tämä linnoitus, jolle annettiin sitten muutama vuosi myöhemmin kunniakas nimi Sveavori, Ruotsin linna. Ja historian opetuksessa kouluissa vielä minullekin opetettiin sillä tavalla, että tämä kyseinen linnoitus perustettiin Venäjän uhkaa vastaan. Kysymys ei ollut sillä tavalla, vaan kysymys oli siitä, että Ruotsi, vaikka se oli hävinnyt tämän Pohjan sodan, se oli huomattava voima vielä Itämerellä. Ja Ruotsi halusi vahvistaa Itämeren voimaansa rakentamalla rannikkolinnoituksen tänne Suomenlahdelle. Ja se nimenomaan perustettiin sitä varten, että voitaisiin hyökätä Venäjälle Pietariin. Se oli siis merilinnoitus, eikä maalinnoitus. Olihan Venäjä jo Kymijoella. Oli, mutta joka tapauksessa siinä oli sillä tavalla, että niin kaikki vaapainot annettiin nimenomaan tämän rannikkolaivaston tukikohdalle. Ja sen oli tosiaankin tarkoitus, niin kuin tuolla kirjoittanut, Ruotsin laivaston Venäjän vastaisia operaatioita. Sitten kun tultiin tuon Napoleonin sotien aikaan, niin tilannehan oli jälleen muuttunut suurpoliittisesti. Ja me kaikki, jotka olemme lukeneet Runebergia, meillä on oma käsityksemme tästä kyseisestä tapahtumasta, jolloin sitten tämä Sveaborin valtaus tapahtui. Venäläisethän todellakin saivat vähin tappioin
haltuunsa Itämeren merkittävimmän merilinnoituksen. Ja tänäkin päivänä, kun on keskustellut venäläisten kanssa, niin tämä Sveaborin voitto, se on todella tällainen lipunnoston arvoinen tapahtuma. Ruotsalaisten kannalta, Suomihan kuului silloin Ruotsiin, niin tilanne oli hieman toisenlainen. Ja niin Pietarissahan sitä julkittiin suuremmoisesti. Mutta tuo runebergiläinen traditti, se on vaikuttanut meidän asentautumiseen. Mutta silloin kun tämä kyseinen antautuminen tapahtui, ei silloin ajateltu niin kuin Runeberg on puhunut, vaan kiittäkää huomiota tähän, että niin, kun Bushöyden pyysi sitten alamaisilta ehdotuksia maanolojen järjestämiseksi. Tämä ruotsalainen aatelismies Johan Tannefelt ehdotti nimen muuttamista Aleksandriaksi, siis keisarin mukaisesti. Ja hänen mielestään Sveaborg kuului menneisyyteen ja että niin Ruotsin kauteen. Tämä esitys ei kuitenkaan toteutunut, sillä Tannefelt kuoli jo 1809. Muistatteko, että Tannefelt oli vanhoja Anjalan liiton miehiä? Mutta venäläisille nimenomaan tämä Sveaborg oli hyvin tärkeä ja sen valloittaminen oli niin ensisijainen asia. Voidaan suorastaan sanoa, että venäläiset tulivat Suomeen ottaakseen Sveaborgin haltuunsa ja sitten tämän Suomenlahden pohjoisrannikon. Suuri osa Suomestahan oli pelkkää erämaata. Eivät venäläiset olleet siitä kiinnostuneita, vaan nimenomaan tästä rannikkoalueesta. Tilannehan nyt tietysti muuttui sikäli, että niin Ruotsin alaisuudessa oli Sveaborg katsonut itään, nyt katsottiin toiseen suuntaan. Mutta Sveaborg ensimmäisen kerran se tuolloin Gustavsson aikana onnistui toimimaan, jolloin Ruotsin salmen taistelun aikana, muun muassa sitten Krunstedt, joka johti sitä, niin onnistui hyödyntämään sitä. Mutta myöhemmässä vaiheessa Krunstedt tehtiin petturi. Että niin hän sitten luopui tästä kyseisestä linnoituksesta. Tämä johtui tietysti siitä, että Krunstedt oli merimuksen. Ei hän ollut niin tottunut niin tämmöisiin niin maaoperaatioihin, eikä Suomelle niin Sveaborgia oltu rakennettu sitä varten. Klingmattihan on tähdentänyt sitten tuota keskeistä asemaa, että tästä tuli sitten pääkaupunki. Ja niin sillä oli tietysti niin, mitä suurin merkitys. Ja kaupungissahan oli siis melko vähän asukkaita, mutta Sveaborgissa oli oikeastaan enemmän kuin Helsingissä. Helsinkiläiset, siellä oli jonkun verran oli porvaristoa ja sitten käsityöläisiä ja kalastajia, mutta Sveaborgissa oli upseeristoa. Tuli venäläistä upseeristoa ja tällä tavalla. Ja siellähän oli tietenkin ennen antautumista ruotsalaisia upseereita. On muistettava, että Sveaborg oli siinä vaiheessa paljon suurempi ja merkittävämpi kulttuurikeskus kuin Helsingfors, eli Helsinki. Tuo niin 1812, jolloin Venäjä ja Ruotsi solmivat liiton, Sveaborg menetti sen strategisen merkityksen. Mutta joka tapauksessa niin se säilytti asemansa laivaston, telakkana ja koulutustukikohtana. Nyt kannattaa muistaa se, että venäläisillähän oli Krunstedt siinä Pietarin edustalla. Mutta Krunstedtin mahdollisuudet esimerkiksi laivaston koulutukseen olivat melko vähäiset. Siellä on erittäin ahtaat vedet. Ja tullaan sitten niin tänne Helsingin edustalle, niin täällä oli niin paljon parempi. Ja Helsingillähän on aina ollut tällainen erikoinen ominaisuus,
että täältä on helppo mennä merille, mutta mereltä tuleminen sitten tänne Uudenmaan rannikolle, se on vaikeata nimenomaan karien ja saarien johdosta. Ja tätä seuraavina vuosikymmeninä venäläiset onnistuivat käyttämään hyväksensä. Mutta niin, tämä niin Helsingin tuleminen pääkaupungiksi, siinä oli tietysti se, että Sveaborg tuki sitten tätä kyseistä toimintaa. Ja kun rauha tuli, oli mahdollisuus elinkeino- ja sivistuksen kehitykseen. Tuosta näitä, hyvät herrat, että miten tämä asukasluku kehittyi. 1810 asukkaita oli noin 4000 ja melko pian pääkaupungin siirtämisen jälkeen asukasmäärä oli tullut jo kolminkertaiseksi. Oli 12 000. Sveaborgissa oli asukkaita 6000 ja siellä oli paljon merimiehiä. Kuitenkin on muistettava, että vuosikymmenien kuluessa tämä niin Sveaborgin sotilaiden, merimiesten ja Helsingin asukkaiden suhteet säilyivät melko etäisenä ja tiileinä. Venäläisethän tulivat tuolta Venäjältä ja eivät ne osanneet ruotsia eivätkä suomea. Ja tuossa näitte, että niin Krimin sotaa varusväen suuruus se vaihteli. Se on huomattu varuskunta, 4000-5000 miestä. Ja siellä oli sitten monenlaista väkeä. Juuri ihan hiljattain niin, olin kuuntelemassa esitelmää Suomen musliteista. Ja silloin esitelmäitsijä totesi, että ensimmäinen tällainen muslimien mitsehti tai rukousvuore, miksi sitä sanottiin, se syntyi Sveaborgissa. Siellä oli sitten juutalaisilla ja buddhalaisilla omat jumalanpalveluspaikkansa ja hautausmaansa. Vähitellähän sinne syntyi sitten tämä niin sanottu venäläinen kauppiaskortteli, joka on tänäkin päivänä olemassa. Kaikki herrat ovat varmasti joskus käyneet Sveaborgissa. Minä käytän aina Sveaborgissa. Että niin, tiedätte minkälaista siellä on. Ja siellä tehtiin jatkuvasti erilaisia rakennustöitä, mutta niin tämä niin elintarvikkeiden saanti Helsingistä Uudenmaan ympäristöstä, se oli melkoinen elinkeinomahdollisuus täkäläisille rannikon kalastajille ja tammille. Tuo niin Krimin sota hän on jäänyt merkittävä tapahtumana Itämerelle ja jättänyt jälkeensä suomalaisen tradition. Kaikki me olemme hoilanneet varusmiehenä ollessamme Hollannin sotaa tai koulupoikina ja niin poispäin. Ja niin, tämä laulu on niin merkittävä, että enää muistan muutama vuosi sitten olimme niin, tuolla Pohjois-Venäjällä ja niin, ystäväni Ilmari Susivuoto sanoi, että meidän täytyy nyt laulaa joku laulu. Ja sitten Arto Luukkanen, joka on kasteltu tunnettu niin ihminen, joka on esiintynyt muun muassa Helsingin operakuorossa. Me vedettiin sitten Oolannin sota oikein komeasti siellä ja niin venäläiset tulivat kysymään, että mikä tämä laulu oli. Ja me sanottiin, että on suomalainen Krimin sodan aikuinen laulu. Ja niin, mutta joka tapauksessa niin kokonaiskannalta tämä on kauhean suurta merkitystä. Mutta se osoitti, että Sveaborg täytti sen tehtävänsä Helsingin suojelijana. Ja että Pietarin etuvaltiona se kykeni estämään, että britit eivät uskaltaneet sillä tavalla hyökätä, kuin ne olivat alun perin suunnitelleet. Sellainen välikysymys. Niin, miksi Sveaborgin tykit olivat lyhyempi kantaisia kuin laivatykit? Joo, mä tulen tähän. Ai se tuli siihen. Joo. Että niin,
että niin siinä oli sillä tavalla, että tehtävä olisi onnistunut paremmin, mikäli tykistö olisi ollut kauaskantoisempaa. Ja Venäjällä olisi ollut iskukyvytön laivasto sijoitettuna Sveaboriin. Venäjän laivasto ei koskaan noussut sille tasolle kuin esimerkiksi Britannian laivasto. Ja tämä niin ennen Krimin sotaa tykistö oli hyvinkin vanhanaikaista. Kirjassani kyllä selostan yksityiskohtaisesti niitä hankintoja, joita venäläiset tekivät, muun muassa Ruotsista, mutta niin ne olivat joka tapauksessa jäljessä. Jokainen, joka me olemme seuranneet sotilaspolitiikkaa ja strategiaa, tiedän, että aseistus muuttuu jatkuvasti ja aina pitää uudistaa. Ei koskaan pidä jäädä paikoille. Ja Nikolai ensimmäisen aikahan oli Venäjällä tavallaan tällaista pysähtyneisyyden aikaa, jolloin kun oli voitettu Napoleonin sodat, niin katsottiin, että niin me olemme vahvoja, me emme tarvitse mitään ihmeellisiä puolueiset sitten kapinoita, Kaukaisessa kapinoitiin, mutta todelliseen sodankäyntiin ennen Krimin sotaa venäläiset eivät ryhtyneet. Ja tämä Krimin sota muutti sitten tämän venäläisten asennoitumisen tähän varustautumiseen. Tämä oli tietenkin yllättävä kokemus, ja sillä oli suuria poliittisia seurauksia. Suomen kannalta oli erikoisia. Ensimmäisen kerran hyökkääjä tuli lännestä. Eihän sitä ollut, jos me ajattelemme nyt niin ristiretkien aikaa. Siis 1100-luvulle. Silloin oli hyökkäjä tullut lännestä. Mutta niin siitähän oli jo iäisyys. Mutta joka tapauksessa niin tämä niin suomalaisten asennoituminen Krimin sodan aikana, se suomalaiset olivat uskollisia keisarikunnan. Se lähensi suurella suuntaan Venäjää. Ja havaittiin, että mikä Pietarissa havaittiin, mikä merkitys tällä Sveaborilla oli. Sehän on, ja sitä alettiin sitten kehittää tämän jälkeen. Olen kirjassani tarkastellut sitä sitten yksityiskohtaisesti. Mutta se, että suomalaiset sitten myöskin osoittivat tällaista voimaa, sillä oli myös tällaiset kielteiset, aivan selvästi tämmöinen kontroversinen suhde Venäjään. Kun olin kirjoittanut tuohon, että alkoi kehitys, joka muutti Sveaborin ja Helsingin suhteen, suomalaiset alkoivat rakentaa sitten tätä omaa suurruhtinaskuntaansa. Ja venäläiset huomaamatta, että tästä hallintokaupungista, joka oli tämän Suomen suurruhtinaskunta hallintokaupunki, siitä vähitellen tuli Suomen pääkaupunki. Ja Sveabori, se pysyi pelkkänä sotilastukikohtana. Nyt yksi tällainen huomautus on siinä, että niin, siitä asti, kun Suomi oli suurruhtinaskuntana liitetty Venäjän keisarikuntaan, kaikki sotilaalliset laitokset, anteeksi, nyt joudun valitettavasti hetkeksi keskeyttämään, mutta meidän kanat ovat kadonneet. Eli kalansyöjille olisi nyt hirven niskaa tarjolla, käykö kaikille? Oli seitsemän kalansyöjää. No niin, asia kunnossa, kiitos. Olisi kannattanut tappaa ennen kuin ne lensi pois. Puhumassa sitten siitä, että niin Sveaborg jäi siis sotilastukikohdaksi. Ja sitten tämä kansallisuusaate, se alkoi vaikuttaa sekä Venäjällä että Suomessa samanaikaisesti. Ja seuraava sota oli tämä Turkin sota. Ja niin siitäkin on sellaisia lauluja olemassa, paljon on kärsitty viloja ja nälkää ja me, jotka Venäjällä matkustelimme joskus, niin lauloimme tuota laulua, koska niin Arto Luukkanen ja Ilmari Susiluoto on laulumiehiä.
Ja niin, tuo sota, jos te olette joskus lukeneet Leo Tolstoin Anna Karenina, siinä näkyy, kuinka se kansallisuusaate Venäjällä alkaa nimenomaan tämän sodan aikana olla. Ja tämä herätti nimenomaan venäläisen itsetietoisuuden. Ja he havaitsivat suomalaisten rakentavan omaa valtiotansa. Ja Venäjä laitti todellakin kysellä, kuuluuko Suomi Venäjään? Joskus ajateltiin sillä tavalla, että Venäjähän kuuluu Suomeen. Ajateltiin sillä tavalla, peräti jossakin tapauksessa, että Venäjä onkin rajamaa ja Suomi on imperium. Jotenkin fenomaanien keskuudessa tietysti. Ja tuon Turkisodan jälkeen vaiheessa, silloinhan niin suomalaiset onnistuivat luomaan oman armeijan, pienen armeijan tosin, jolla ei ollut niin keisarillisen suurarmeijan kanssa sille suurta merkitystä, mutta sillä oli niin tällainen poliittinen vaikutus. Ja koska suomalaiset halusivat, että näitä Suomen kaartilijoita, kun sanottiin, joukkoja ei käytettäisi Venäjän keisarikunnan rajoilla, vaan yksinomaan Suomen puolustamiseen. Ja siinä iskettiin pahasti sitten kiveen. Tietenkin meidän täytyy muistaa, että pitkin 1800-lukua suomalaisia upseereita palveli venäläisissä joukko-osastoissa hyvinkin runsaasti. Mutta sitten nämä niin armeija, joka luotiin Venäjällä Miljutinin reformin myötä, siihen kuului myös tämä Suomen oma pieni sotajoukko. Ja silloinen sotaministeri Miljutin ei kyllä tätä hyväksynyt, mutta suomalaiset onnistuivat käyttämään hyväkseen tilannetta Turkisodan aikana ja suomalaiset saivat oman pikku armeijansa. Miksi keisari hyväksynyt sen periaatteen, että ei käytetä ulkomailla? Siis niin, siitä ei ole selvää, olemassa selvää määrässä, mutta joka tapauksessa niin keisari hyväksyi sen sovinnon armeijan perustamisen. Ja tämän Krimin sodan jälkeen venäläiset alkoivat kehittää, rakentaa Suomenlinnaa yhä enemmän. Ja melko pian tuonnin suomalaiset alkoivat pitää itse valtiolle oma armeija ja niin poispäin. Mutta suuri muutos tapahtui sitten Saksan keisarikunnan perustamisen myötä 1871. Se muutti koko Itämeren strategia. Tuli uusi, venäläiset ja saksalaiset olivat Napoleonin sodista asti olleet erittäin hyvissä suhteissa keskenään. Mutta heti kun syntyi tämä uusi keisarikunta, niin Pietarissa yleisesikunnassa alettiin pohtia, että mikä on tämä tilanne tässä tulevaisuudessa. Koska aikaisemmin vihollisia olivat olleet niin nimenomaan Ranska ja Iso-Britannia ja mahdollisesti Ruotsi. Sitten Turkki, Itävalta, Unkarin ja Preussin kanssa oli oltu ihan hyvissä väleissä. Nyt tilanne muuttui, kun syntyi uusi valtio. Ja mistä olikaan kaikkein suurin hyökkäysreitti, niin Pietari, nimenomaan Itämeren kautta. Sieltä niin preussilaiset saattoivat vielä lähteä ja preussilaiset alasivat rakentaa laivastoa. Ja siksi pidettiin välttämättömänä Sveaborin rakentamista. Ja sitä tehostettiin 1870-luvulla. Tuolloin rakennettiin tuo Vallisaaren loistava niin sanottu Aleksanterin linnoitus. Tämä Vallisaarihan avattiin yleisölle vasta muutama vuosi sitten, että niin, täällä niin, tämä kollegani maanpuolustuskorkeakoulusta on varmasti silloin jo käynyt siellä ennen kuin se avattiin yleisölle, niin kuin minäkin. Mutta niin, jos olette nyt käyneet, niin teidän kannattaisi siellä käydä katsomassa. Siellä on minun mielestäni tehty tämä metsähallitus tehnyt
erittäin törkeitä ratkaisuja, että ne hienot kiviset portaat ja kukulakivikadut, ne on peitetty sepedillä. Se on minusta niin törkeä. Kuule ihan vielä tuosta, niin miten se Liepajan sotilastuuri, se meritukin kohta, niin tuliko se samaan aikaan kuin tämä keisarikunta vai oliko se jo aikaisemmin? Siis se tuli hieman myöhemmin. Okay, ja siis, joo. Mutta niin, Pariisin rauhasta alkaen siellä tehtiin jatkuvia rakennustöitä. Ja niin, sitten strategiahan muuttui myös yleisen tekniikan kehittymisen myötä. Tuo rautatieyhteys Pietari, Riihimäki, Helsinki, sillä oli tietenkin suuri merkitys. Ja ennen kaikkea sitten teollistuminen. Sillä oli sitten vaikutuksensa, että puulaivoista siirryttiin näihin teräsaalusaluksiin. Se pidensi sitten purjehduskautta ja tehosti tietysti sitten myös tulivoimaa mitä suuremmassa määrin. Ja Venäjällä oli tosiaankin vaikeuksia pysyä kehityksen tasolla. Et sekä Britannia että Saksa olivat teknisesti Venäjää edellä. Ja niin Venäjä katsoi, että niin se ei pysty kilpailemaan laivaston kanssa. Venäjän ongelmana oli myös se, että niin se joutui rakentamaan tavallaan 3 erillistä laivastoa. Itämeren laivisto, Mustanmeren laivisto ja Tyynenmeren laivisto. Siihen aikaan vielä ei puhuttu pohjoisesta laivosta, se sitten myöhemmin tuli hyvin tärkeäksi. Ja Britannia, joka oli saarivaltio, se pystyi aina hyvin helposti laivoja siirtämään eri puolille maata. Niillä oli hyvät yhteydet Britanniassa, mutta sitä ei ollut venäläisillä. Ja Krimin sota, sehän osoitti sitten tämän kommunikaation ongelmat, jotka johon Venäjä tavallaan niin konkustui Krimin sodassa. Ja tätä ne yrittivät sitten ensimmäisen maailmansodan aikana parhaiten korvata, mutta eivät. Todettiin, että Venäjän ei kannata kilpailla laivastojen kanssa, vaan ensisijassa täytyy satsata rannikko parhaaksi. Siinä oli niin miina- ja torpedolaivojen sijoitusalue. Se oli erinomainen. Nyt täytyy muistaa, että 1800-luvun puolivälissä venäläiset olivat maailman johtavia merimiinojen kehittäjiä. Ja silloin nimenomaan miinalaivastoa alettiin rakentaa ja miinat osoittautuivat tehokkaiksi jo Krimin sodassa ja sitten Turkin sodassa. Sveaboriin perustettiin miinatehdas ja miinamiehiä koulutettiin Sveaborissa. Millainen sähköalan vastaan miinat tuli sitten kuvien? Siis ne tulivat sitten jo melko varhaisessa vaiheessa. Silloin niin 1860-luvulla niitä alettiin kehittää. Oli tämä Novellit ja Jakobin miinat järjestelmät. Ja kun sitten rakennettiin tämä niin sanottu Pietarin merilinnoitus tähän Helsingin Pietarin suuren merilinnoitus. Se ulottui laajalta alueelle, siis tuonne Tvärminen, ja tuossa on kirjassa on näitä karttoja, ja myöskin Viron puolelle, mutta sen keskus oli Sveavori. Sveavorissa oli sitten laivaston esikunta, ja Katajanokalla oli myöskin, Katajanokalle oli sijoitettu niin torpedolaivasto. Siitähän on suomalaisissa kirjoissa paljonkin kuvia niistä Katajanokalla olleista niin laivastotorpedoveneistä. Ja itse asiassa tämä rannikkopuolustus tuli vielä tärkeämmäksi siinä vaiheessa, kun Venäjän Itämeren laivasto, ensinnäkin Tyynenmeren laivasto tuhoutui Japanin sodassa, ja sitten Itämeren laivasto tuhoutui Susilan sodassa, Salmessa. Että niin venäläisillä ei ollut itse asiassa siinä vaiheessa mitään muuta mahdollisuutta kuin satsata tähän rannikkopuolustukseen. Ja
Helsingin ympärille rakennettiin vähitellen Suomenlinna keskuksena, korjaan Sveavari keskuksena. Tällainen. Homero sukahti. Joo, siis tietenkin linnoitusjärjestelmä, joka siinä tilanteessa oli niin maailman vahvin. Ei missään ollut niin paljon, oli putkia ja tällä tavalla. Ja se oli niin kuin valtava suuri suoritus, mutta niin Suomessa ei sitä pitkään aika oikeastaan niin kuin tajuttu, paitsi tietenkin ammattisotilaat, jotka katsoivat, että Suomihan sai sitten niin Venäjän vallankumouksen jälkeen käyttöönsä erinomaisen rannikkotykistöjärjestelmän. Ja samoin myös Viro. Ja Obuhovit oli siellä myöskin. No juu, kyllä. Siis tämä Obuhovon on tykkitehdas. Ja niin vielä tänäkin päivänä, jos te käytte kuivassa ja tällä tavalla, niin siellähän niitä tykkejä on. Ja olen tuohon kirjoittanut, että niin tässä strateginen merkitys kyllä tajuttiin. Ja 1900 toisen maailmansodan jälkeen, kun Mannerheim ja Zdanov neuvottelivat sitten näistä puolustuskysymyksistä, ennen kuin YYA-sopimus oli tehty, nimenomaan käsiteltiin silloin tätä rannikon puolustusasiaa. Ja, mutta joka tapauksessa niin tuolloin, niin jos palaan hieman takaisin tuohon 1800-luvun loppupuolelle, silloin niin Nikolai Ivanovich Bobrikov, se halusi sopeuttaa Suomen tähän kokonaispuolustukseen, joka oli keisarikunnan kannalta tärkeä. Ja, mutta joka tapauksessa niin tappio sitten maailmansodassa, silloin kun tämä maailmansota puhkesi, niin silloinhan Suomessa tuli yleisesti sotatilaa. Mutta niin, näytti siinä tilanteessa, että Suomi olisi kerta kaikkiaan alistettu Venäjän keisarikunnan. Mutta sitten vallankumous pelasti tilanteen, että Suomi pääsi itsenäiseksi. Ja silloin jatkuvasti pelättiin, että niin venäläiset, jos ne ryhtyvät pommittamaan Helsinkiä silloin ensimmäisen maailmansodan aikana. Suomessahan oli jo siinä aikaan syntynyt tällaista separatismiksi kutsuttua itsenäisyysliikettä. Jatkuvasti oli niin kuin Damokleen miekkana tämä, jos Sveavarin tykit alkavat pommittaa Helsinkiä. Näin ei koskaan sitten päässyt tapahtumaan. Että voi kirjoittaa tappio maailmansodassa ja vallankumous pelastua Helsinkiä. Mutta tuotakaan ei monet ole tienneet, että venäläiset eivät ole koskaan unohtaneet Sveavaria. 44 Moskovan rauhanneuvotteluissa he halusivat Sveavorin tukikohdakseen. Suomalaisten olisi pitänyt rakentaa rautatieyhtiö Sveavorin. Tämän rautatieyhtiöstä puhuttiin jo ensimmäisen maailmansodan aikana, mutta venäläisillä tai näillä niin neuvostoliittolaisilla oli nämä samat suunnitelmat. Ja mitä sitten tulee tähän päivään? Suurin Suomenlinnassa vieraileva ulkomaalaisten joukko tulee Venäjältä, ennen kaikkea Pietarista. Olen sitä mieltä, että ilman Sveavoria Helsingistä ei olisi tullut pääkaupunki. Ja Sveavorin pommitus, se osoitti koko maailmalle tämän strategisen merkityksen, ja se lujitti aluksi Suomen ja Venäjän suhteita. Mutta niin, en tiedä, voidaanko me sanoa tällä tavalla, niin kuin olen tuohon kirjoittanut, että Sveavori antoi mahdollisuuden Suomelle kehittyä käenpojaksi Venäjän valtiossa. Potkastu Venäjää pois, kun ei ole. Mutta niin, 1900-luvun alussa Sveavor oli voittamassa se strategisen kilpailu, joka oli Helsingin välillä. Mutta maailman henki pelasti Helsingin ja Suomen.
maailman henki. En tiedä mitä Georg Friedrich Hegel olisi tästä sanonut, että mä käytän maailman henki sanaa tällä tavalla. Mutta niin näin se on. Hyvät herrat, minä voin, te olette nähneet mun kirjani, ja mä voin vastata teille kysymyksiin. Niitä varmasti riittää. Kiitoksia. Kiitoksia. Sulla ei ollut sanottu, että kuinka kauan tämä pitää. Ihan lopusta. Tuo on jäänyt kyllä aika tavalla niin kuin pimentoon tuo venäläisten vaatimus 44 Suomen, tai siis Viapohjois-Venäjä-Pohjois. Mihinkä asiakirjoihin tämä perustuu? No, se on sillä tavalla, että niin se on niissä rauhanneuvotteluasiakirjoissa. Kirjoissa olemassa. Siis niin, siitä on ne kirjoittanut muun muassa Kimmo Rentola. Kimmo Rentola ja sitten niin, en muista oliko Nevakirjakirjalla, mutta niin joka tapauksessa Kimmo Rentola on julkaissut siitä sitten niin, historiassa aikakauskirjassa. Se mulla on viite tuossa kyllä kirjassa. Toinen kirjoitus, mitä on, sä puhuit tuosta vallankumousvaiheesta, niin on se, että Venäjähän oli ympärysvaltojen liittolainen aina siihen asti, kun Lenin sitten irtautui tästä kuviosta, niin oliko Sveaborissa, käytän nyt tätä kohtelijanaan tätä nimitystä, niin oliko siellä brittejä tai ranskalaisia myöskin? Siellä oli brittejä. Siellä oli nimenomaan niin brittejä ja sitten britit käyttivät sitä sukellusveden tukikohtaa. Se on kirjassa. Joo, mutta ymmärrät, että nämä kaikki yksityiskohtia on ollut tässä lyhyessä esitelmässä. Koska sehän oli jännä tilanne silloin, kun britit tarkastivat Leninin seurueen, silloin kun hän yritti rajan Ruotsista Suomeen, niin nehän riisutti alushousut sillä koko sen 20 hengen poppoon siellä. Osin vähän niin kuin minusta vähän provokatiivisestikin, mutta kyllä ne siitä sitten pääsivät Suomeen kuitenkin ja siitä eteenpäin. Niin, no nehän olivat saksalaisten agentuja. Vähän ne oli asiat kieltämättä. Joo. Että niin, mutta kyllä tästä niin, kun mä kirjoitin tätä kirjaa, niin jotkut sitten sanovat, että minä en ole tarkastellut tässä tätä niin Sveaborin kantautumista 1808. Niin, mä siitä on niin paljon kirjoitettu, että kaikki ne lähteet on käytetty, mutta edelleenkin ruotsalaisilla on jonkunlainen tällainen pisto sydämessä, kun puhutaan Sveaborista. Keskustelin taannoisen suurlähettiläs Molanderin kanssa tästä asiasta. Sanoin, että minulla on tällainen kirja tekeillä. Niin, men det är inte mera Sveriges historia. Ja sitten minä toivoin, että tämä niin Svenska litteratursällskapet i Finland olisi ottanut tämän ruotsinnoksen kustannusohjelmansa, mutta ei. Se on, aluksi ne antoivat epämääräisiä ja sitten ne lopuksi sanovat, että niin, tämä ei niin kuulu heille. Ihan yksi sellainen kysymys vielä, että sä et tuossa maininnut, että tietenkään kun totesit, että oltiin vain osia. Oliko sähkölennättimen tuo Suomen, oliko siinä yhtä, oliko se nimenomaan Pietari? Tai Sveaborin. Niin, siis akateemisen. Niissä maissa oppilaita. Joo, kyllä. Siis nimenomaan niin, tätä yhteyttä, niin Kronstadtin ja sitten Sveaborin kanssa kehitettiin. Ja akateemikko Pavlov, joka sitten oli tässä. Niin, se, sillä oli niin vaikutuksensa. Ja sitten tämä miinatehdas, joka oli Suomenlinnassa, niin sillä oli niin tärkeä tämmöinen sähkötekninen merkitys. Ja venäläisethän rakensivat sinne Sveaboriin, siellä oli niin sähköt ja se palveli, että kaikkea sitä tuotettiin. Joo, generaattoreilla. No niin, sana on vapaa.
Kun Ressussa opetettiin, että Engelsmanni seilasi Suomen rannoilla, niin kuinka suuri osa tästä Suomenlahdelle tai Itämerelle tulevasta laivastosta niin oli niin kuin ranskalaisten ja englantilaisten osuus? Suurempi osa oli englantilaista kertakaikkiaan. Nyt en muista, mutta kirjassani mainitaan, että kuinka paljon oli ranskalaisia ja kuinka paljon oli englantilaisia. Ja niin, siinähän oli vaikea kysymys oli se, että kummallakaan ei ranskalaisilla eikä englantilaisilla ollut maajoukkoja, joita ne olisivat voineet tuoda tänne. Ja koska siellä se Krimi oli tärkeä pidintämä, ja jatkuvasti toivottiin, että Ruotsi toimittaisi näitä niin maajoukkoja. Ja siitä käytiin sitten keskusteluja, mutta niin kruununprinssi Oskar oli niin kuin valmis, mutta sitten kuningas Karlin ei ollut. Ja se ei sitten mennyt niin perille. Silloin niin eräs tutkimus katsotaan, että mikäli Ruotsi olisi silloin liittynyt Krimin sodassa näihin niin liittoutuneisiin, sillä olisi ollut merkitys sitten niin Suomen kannalta, mutta Suomihan olisi joutunut sitten sotanäyttämöksi. Nythän tämä sota kosketti ainoastaan rannikkoa. Ja niin ruotsalaisilla oli sellainen suunnitelma, että olisi kahtena joukkona, toinen olisi noussut maihin Satakunnassa ja toinen olisi tullut sieltä pohjoisesta Tornion kautta, jolloin olisivat sitten suunnanneet tämä hyökkäyskiilansa läpi Suomen kohti Pietaria. Mutta ongelmana oli sitten muun muassa, että ei ollut niin teitä. Ja niin, siinä oli itse asiassa se sama tie, joka oli 1808-1809 sodassa, joka meni sitä rannikkoa pitkin. Mutta että sitten jos meni sieltä, niin Savon Karjalan läpi on Pietari, niin siihen ei ollut mahdollisuuksia. Lisää kysymyksiä. Jaakko. Mä olisin lisännyt tuohon yhden asian, tuohon Sveaborin strategiseen merkitykseen. Silloin kun rataa alettiin rakentaa, kanatoja suunniteltiin, niin silloinen senaatin varapuheenjohtaja von Hartmann halusi radan rakennettavaksi Helsingistä suoraan pitkin rannikkoa Pietariin. Mutta tiettävästi nimenomaan Pietarin sotilaspiirien vaatimuksesta niin radan lähtökohta siirrettiin Riihimäelle, koska tämmöinen pitkin rannikkoa mennyt rata olisi varsin haavoittuva. Kyllä, näin on. Ja siinä, näin, siinä näin. Myöskin tietysti ajateltiin myöskin tätä Sveaborin. Tämä on ilman muuta selvä, ja vaan muistaakseni olen siitäkin kirjoittanutkin, että niin se tehtiin nimenomaan tuonne sisämaahan, kun se katsottiin, että niin vihollinen ei pysty sitten niin nopeasti katkaisemaan sitä rataa. Että jos olisi tehty tuosta niin Helsingistä, niin Porvo, Loviisa, Amina linjalla, niin se olisi ollut hyvin helposti katkaista. Se oli niin kuin osa tätä Sveaborin. Kyllä se oli sitä. Että niin, itse asiassa niin hyvin pitkään hän on katsottu, että Suomen ja venäläisten suhde oli ennen kaikkea strateginen. Ja viime vuosikymmeninä muun muassa niin professori Tuomo Polvinen on tähdentänyt tätä, samoin niin Pertti Luntinen. Mä olen yhdy heihin ihan täysin. Että näinhän se oli, mutta ilman tätä niin Venäjän valtiosta Suomi olisi ennen pitkää venäläistynyt. Juuso. Mutta! Mulle tulee mieleen, mä kerran televisiosta semmoisen dokumentin tapaisen Dostojevskista, joka siis saneli romaaniaan sihteerille. Se oli Riivaajat, joka sen piti kirjoittaa hirveätä vauhtia. Silloin se oli saanut ennakkomaksun tai jotain.
silloin se alkoi aina joka kappaleella. Kstaatje! Tilkku, se on ihan sama tyyli kuin sulla. No niin. Tämä on varsin suuri kunnia minulle, että sä lähtöä Dostojevskiin. Kyllä. Kyllä. Joo, siis jostakin luin, että siis Ruotsi rakensi Sveaborgin Ranskan rahoilla, koska Ranskan intressi myöskin oli pitää Venäjä poissa Itämerellä. Ei joo. Näin. Se Ranskan rahoilla tehtiin. Eikö siis aina puhutaan, puhutaan, mutta se oli ainoastaan silloin niin Ruotsin vala-aikana. Ja sitten Venäjän vala-aikana sitä Sveaborgia rakennettiin paljon enemmän. Ja se tehtiin venäläisellä rahalla. Ja niin silloin tällöin me puhutaan niin sotilasmiljoonista, joita oli niin silloin 1900-luvun alussa, kun rakennettiin, ne vaan yli yksi siltä ja niin poispäin. Mutta niin, ne olivat pikkurahoja verrattuna, mitä Suomi on tullut maksamaan. Venäläisethän uhrasivat todella paljon tämän alueen. Ja niin tämäkin päivänä, kun tekevät Helsingin ympäristössä, niin niistä on tehty ihan arkeologit ovat tutkineet ja tällä tavalla. Minä en tässä kirjassani ole tarkastellut niin yksityiskohtaisesti sitä rakentamisen historiaa, vaan tämä on strateginen näkökulma, joka on kaiken perusta. Mitenkä venäläiset tulivat ja mitä ne tahtoivat? Sitten mulla on jatkokysymys. Mä en tiedä, liittyykö se Suomenlinnaan. Se oikeastaan liittyy kenraalikuvernöörin virkaan. Kun mulla on sellainen käsitys, että kenraali oli paitsi siis kuvernööri, siis käskynhaltija Suomessa niin, ja senaatin puheenjohtaja, niin hän oli myöskin sotilas. Piirin johtaja. Tämä on kaksoisrooli. Kyllä. Ja sitten kysymys on, että kun Sveaborg oli aikaan kaikenkin niin laivaston tukikohta, niin kuuluuko se kenraalikuvernöörin alaisuuteen? Siis niin kenraalikuvernööri oli kaikkien Suomeen sijoitettujen yksiköiden ylämäkkä. Ja niin sitten vuosikymmenien kuluessa tietenkin tapahtui organisatorisia muutoksia, että niin Suomi oli aikoinaan niin oman sotilaspiirin. Mutta sitten niin Bobrikovin aikana asiat muuttui, että niin Suomessakin tuli yksi Pietarin sotilaspiirin osa. Ja tällä oli sitten komentosuhteisiin sikäli merkitystä, että niin ennen tätä uudistusta ongelmana oli se, että Helsingissäkin oli kolme erilaista sotilasorganisaatiota. Siis Suomen oma armeija oli jo silloin lakkautettu, mutta niin täällä oli Itämeren laivasto, sitten oli tämä Suomeen sijoitettu sotaväki, joka oli venäläinen, ja sitten oli erikseen vielä Helsingin varuskunta. Ja niillä oli sitten hankaluuksia, että miten näitä asioita hoidetaan. Ja Bobrikov halusi selvittää tämän asian suoraan, että on yksi johtaja Suomessa ja sitten, että se kuuluu suoraan Pietarin sotilaspiirin alaisuuteen. Ja tällä oli sikäli myös merkitystä, että niin yhtiön aikaan pohdittiin tuolloin ennen Japanin sotaa ja sen jälkeen vielä, että koko Sveaborg niin lakkautettaisiin ja pääpaino siirrettäisiin tuonne niin Baltian, Libauen. Mutta Pietarin sotilaspiirin komentaja suuriluhtinas Nikolai Nikolajevits vanhempi oli sillä kannalla, että nimenomaan Sveaborg on paljon parempi keisarikunnan pääkaupungin puolustaja kuin Liiva. Vielä jatkokysymys, joka menee nyt ohi tämän Sveaborgin pikkusen. Eli liittyy tähän siis kenraalikuvernöörin asioihin, mulla ei ole missään vaiheessa valinnut, missä vaiheessa kenraalikuvernöörin merkitys niin kuin katosi. Tapahtuiko se jo maaliskuun vallankumouksessa vai menikö se pikkuhiljaa? Kun nimittäin
jostain sitten, kun olen Riiassa ollut töissä, niin mulle tuli jossain tämmöinen tieto vastaan, että Suomen viimeinen kenraalikuvernööri oli latvialainen, herras Milka, jonka Lenin nimitti. Niin, se oli niitä bolsevikkeja. Oliko sillä mitään virkaa? No ei sillä siinä vaiheessa aina ollut mitään käsikirjoista. Asukohan Smolnassa? Ei siis. Mä myönnän suoraan, että minä en ole näin yksityiskohtaisesti perehtynyt, mutta niin, kyllä jos Milkan mutta on mainita, kun sitä täällä kirjoittaa. Olisihan Suomen olakainen tiedä. Eikö se ollut Suomenlinnan varustuksessa? Juu. Se oli bolsevikki Pomori. Seapori. Joo, no se... Ei ole ollut varmastikaan mitenkään kauhean merkittävä, koska minusta ei ole tässä mutta joka tapauksessa siinä... Siis toisenaan, kenraalikuvernöörin virka tosiasiassa lakkaus ja maailmassa on ollut välillä. Juu. Se on väliaikaisen hallitus. Ja Stahovits ja Nekrasov ja tällä tavalla. Että niin, siis koko tämä niin vuodesta 1900... Siis tuosta niin, niin sanotusta niin, keväästä 1917 alkaen tilanne oli hyvin kaoottinen. Ja niin, sitten niin venäläiset eivät hallinneet näitä asioita. Mutta haluan tähdentää sitä, että tämä niin, Sveaborin varuskunta ja sen upseeristo eivät ne olleet varauksetta bolshevikkien kannalla, niin kuin suomalaisessakin kirjallisuudessa silloin tällöin esitetään. Ja nämä viimeiset suomalaiset komentantit ja tällä tavalla, niin kun ne lähtivät tältä pois, ne menivät valkoisten puolelle armeijan Venäjän kunnan. Eikö Jepeni kuitenkin ollut loppujen lopuksi väliaikaishallituksen kannattaja? Hänet ammuttiin siellä. Niin, hänet ammuttiin ja se oli sitten se suuri upseerien, niin, jolloin anarkia pääsi valtaan ja paljon upseereita ammuttiin. Että ne Beninille niin kävi huonosti ja mä nyt en jaksa muistaa, mutta on tuolla kirjassa kaikki yksityiskohtaisesti kyllä selvitetty, että niin miten se sitten meni, mutta niin vallankumous ja vapaussota kirjallisuudessa on paljon sellaisia tietoja, jotka ovat paikkansa pitämättömiä. Esimerkiksi tämä Alan Staffansin toiminta, niin Alan Staffansista on tehty niin tällainen henkilö, joka olisi pelastanut Helsingissä. Hän poisti ne lukon sieltä vai mitä? Joo, mutta se ei pidä paikkaa. No siis niin itse asiassa niin hän vain toteutti. Saksalaisten bolshevikkien sopimaan. Niin, nimenomaan. Sinällään mielenkiintoinen, kun tuli tähän upseerit, niin jos käy Helsingin ortodoksien hautausmaalla, niin siellä on mielenkiintoista katsoa, koska siellä on niiden upseerien haudat, jotka suunnattiin Helsingin kadulle. Me tunnetaan siitä, että on kaikki, niillä on sellainen yhteinen, että niiden kivienpaasien päällä on semmoinen rautainen harmaa risti. Se on näitä, jotka on suunnattujen upseerien silloin 17 ja sitä. Niin se on heidän muistokseen. Et kannattaa, jos kieltää siellä, niin katsoa tätä harmaata ristiä kivien päällä. Joo, mutta niin, tässä niin, haluan tähdentää, että tämä Suomenlahden strateginen merkitys, vaikka vallankumous tapahtui, se ei muuttu. Se pysyi edelleen samanlaisena. Ja heti, kun bolshevikkihallinto oli Venäjällä niin vakiintunut, Itämeren laivastossa alettiin sitten pohtia näitä strategisia asioita, jotka liittyivät tähän Sveaboriin. Kysymyksiä vielä? No Juuso, olet ehtinyt ensiksi. Onko muita? Ole hyvä, Jyrki. Siirrytään vähän tuorempaan asiaan tästä, minkälaiset on venäläisten strategiat tänään Itämeren suhteen. Mitenkä Sveaborg nyt tuota liittyy siihen, kun on kerrottu, että Gotlanti on yksi tärkeimmistä. Sitten Ahvenanmaasta puhutaan, että sekin kuuluu siihen kolmioon, jonka eteläkärjessä lienee Bornholm.
Mutta mitenkäs tämä Sveaborg, kun siellä ei ole kiitorataa? Vesitaso. Joo, siis niin tilannehan on myös muuttunut sillä tavalla, että niin meillähän Suomessakaan ei ole enää kiinteitä rannikkolinnakkeita. Että niin, niiden aika on ohi. Meillä ja venäläisillä ja suomalaisilla on sitten lentokoneita. Ja esimerkiksi Hornetteihin hän hankittiin sen jälkeen myöhemmin sitten tämmöiset ilmasta maahan laukaistavat ominukset. Ja tykithän on korvat ohjuksia. Niin, kyllä. Että niin, tässä on tapahtunut todellakin suuri muutos ja kehitys. Aikoinaan niin presidentti Koivisto sanoi, että aseet ei ole koskaan tarpeeksi. Se pitää tietysti paikkansa, koska niiden tekniikka muuttuu jatkuvasti. Ja niin, meillähän niin helikoptereita, jotkut poliitikot, en halua heitä mainita nimeltä, nehän kovasti vastustivat esimerkiksi taisteluhelikopterien ampumista. Ja näillähän olisi ollut rannikkopuolustuksen kannalta tärkeä verkos. Venäläisillä on näitä. Ja kerran niin pidin tuolla niin maanpuolustuksen neuvottelukunnan kokouksessa esitelmän Itämeren strategioista. Ja ihan tarkoituksella sanoin, että niin, tässä on eri maiden niin, vahvuudet, mutta meillä suomalaisilla ei ole sukellusveneitä. Joku toimittaja kysyi, että niin, pitäisikö meillä olla näistä. Ilman muuta pitäisi olla. Siitähän sitä radiotoimittajat innostuivat. Ja minä, niin, ehkä joku muistaa, niin mä sitten sanoin, että juu, että niin, ihmiset oli soittivat, mutta puolustusministeriö, sieltä kollegani Jyrki Iiponen oli sitten sanonut, ei, se Juntunenhan on tutkija, eihän se mitään sukellusveneitä hankkia. Sen verran, kun otin tämän taisteluhelikopterin, niin ilmatyynyalusten suhteen meillä on ollut vähän huono säkää. No niin on ollut, juu. ne eivät ole ollut. Ei muuta momenttia. Mä en tunne tätä yksityiskohtaa. Okay, onko sun Jyrki vielä jotain tähän? Niin, mulla ei ole. Okay, yksi sellainen kysymys, joka menee vähän ohi tämän. Jos ajatellaan tässä Sveaborgin roolia ennen venäläisiä, siis Ruotsin vallan aikana. No. Sehän oli tämmöinen niin kuin ikkuna Eurooppaan täällä Suomessa, nimenomaan rahvaan kannalta. Sivistyneistä oli omat käytävänsä ja välineensä, millä ne saivat tietoa, että aatteet ja tieto tuli Suomenlinnan kautta, tai Sveaborgin kautta nimenomaan. Välitteinen olivat ne miehet, jotka palvelivat sotaväessä siellä. Mm-hmm. Tästä yhtenä pienenä esimerkkinä se, että kuulemma sille, kun niitä palvelus oli loppu, niin ne reppuun pistettiin oksa sireenipensaasta. Ja sen takia tänä päivänä jokaisen maalaisväkin pihalla kasvaa sireenipensaa, kun ne kotiin pistetään maahan. Ja siinä on muitakin tämmöisiä. Niin oliko sitten niin tällä venäläisellä ajalla tällä Sveaborgilla mitään tähän liittyvää roolia, vai oliko se niin, että me oltiin niin länteen suuntautuneet, että ne välittyneet sitä Venäjän aatteista? Tämä kuulosti kyllä Helsingin kaupungin kadulla. Yes, puuro. Joo, kyllä varmasti on ollut erilaisia tällaisia niin, innovaatioita, jotka on Venäjältäkin tulleet. Mutta tässä on, niin kuin mä sanoin tuossa, että niin, kuitenkin tämän niin, Sveaborgin varuskunnan ja kaupunkiväestön suhteet pysyvät aina niin kuin vieraina. Ja Venäjällä oli sellainen tapa, että sotilaiden ei annettu tutustua paikalliseen ryhmäänsä. Ja ruotsalaiset, sehän oli ruotusotamiehet, nehän olivat sitä meidän omaa. Ja ne saattoi olla, kun niin, siis nämä, jotka tulivat, nehän palvelivat niin, näissä niin, Ruotsin ja Pohjois-Saksan varuskunnissa ja niitä siirrettiin. Rotaatio toimi sillä tavalla. Tämä niin, sireenit ja muut tämmöiset, niin, ne ovat sitä kautta. Entä niin, joka tapauksessa tämä varuskunta
venäläinen varuskunta, se pysyi vieraana. Kyllä mä olen sen tuossa kirjassani kertonut, ja näin se oli. Nyt kun tuota ruokailu, niin tässä voidaan tietysti kysyä kaikenlaista, mutta ehkä me tässä vaiheessa kiitetään uudestaan alkujuhlaa.